Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Painu helvettiin. Painu vittuun saakka. Mene vittuu.
en jaksa kattoo sun naamaa. Sä oot kyllä yks kyrvän syylä. Vitu mulla.
Tiedätkö mitä se kuuluu? En mä kuolemaa tähän. Mä suosin se kuolee. Yks päivä se kuolee. Niin, miten se kuolee? Tänään meillä on erikoistarjous kaljasta. Ostaa yhden kaljan, niin saa ostaa seuraava samaa hinta. Pyörillä poljettiin. Rata liian pieni ja siinäkin mutaa pohja. Vain testaan hajua me yhdessä kirottiin. Jää, että sitä otetaan niinku vähän kolmannellekin jalalle. Oli häviä ja viimeinen ylhäällä. Siis saatana, nyt saatana nulikka panu vittu teille ja turha tulla enää ikinä takaisin. Hyi helvetti. Otetaan olue, ei oteta makkaraa. Mä en nyt kyseessä. Makkarat ei ole elo. Kuulee. Se otetaan olleen, eikä hoitaa vastaan.